uusi alku on mulle oikeastaan täysin tuttu asia, koska mulla on taustalla aika vakava onnettomuus, jonka johdosta mä lihoin aika valtavastikin. Ja se vaati vuosien työn päästä jaloilleen ja liikkumaan taas siitä. Se fressiolo näkyy mun arjessa jaksamisena. Se näkyy innostuneisuutena. Se näkyy siinä, että mä haluan olla koko ajan parempi. Mä haluan kehittyä ja mä haluan voida hyvin.